Tervetuloa Seilinsaarelle. Tämähän on hyvin erikoinen paikka. Saari kuuluu Nauvon pohjoiseen saaristoon. Tänne pääsee seiliin siis esimerkiksi yhteysaluksella Östään, Nauvon vierassatamasta tai sitten Rymättylästä satamasta rannasta nimeltään Hanka. Tämä on se niin sanottu sitten pieni rengastie, jos kulkee siis Nauvosta Seilin kautta Hankaan, Rymättylään tai vastakkaisen suuntaan, niin se on se niin sanottu pieni rengastie. Seilinsaari, hyvin erikoinen. Näette tässä vieressänne siis tämän kirkon, Seilin kirkon, punainen punamultakirkko, rakennettu 1733. Tänne siis perustettiin Seiliin hourula, siis hourujen huone. 1619 tuli päätös jopa kuninkaalta, että tänne Seiliin piti rakentaa siis spitaalisairaille, siis leprasairaille, mutta myöskin mielisairaalapotilaille, hourulapotilaille. Ja ne tuotiin sitten tänne eri puolilta Suomea, mutta lähinnä Turusta jo 1600-luvulla ja 1700-luvulla. Ja silloin tämä toimi siis spitaalihospitaalina. Tämä just saari, missä myöskin tämä kirkko sijaitsee. Tämä Seili oli siis siihen aikaan 1600-1700-luvulla 2 eri saarta. Kun katsoo tonne sairaalarakennukseen päin, niin siinä on tällainen matala alue, lahden poukamat molemmin puolin tätä polkua pitkin, niin tuossa on ollut pieni salmi. Eli tämä oli se Sjukholmen ja se oli se paikka, mihin rakennettiin kirkko ja tänne tuli se ne tuvat, missä oli ne leprasairaat, mutta sitten toisella puolella salmea sinne tuotiin ne mielisairaalapotilaat, niin sanotut Pyhän Hengen huoneen potilaat. Sinne sitten 1800-luvulla vasta rakennettiin se päärakennus, joka nyt on tämän Turun yliopiston tutkimuslaitoksen päärakennus. Siitä tuli sittemmin siis se mielisairaala. Tämä jaettiin. Et moni ei tiedä, että tässä Seilissä nyt kun pääsee koko tätä aluetta kulkemaan, niin tämä on ollut 2 eri saarta. Ja täällä on 3 laituria. Ja jos tulette tänne omalla veneellä, niin tänne pääsee tonne kirkkolaiturille, lähelle kirkkoa, mutta se on vaan niinku päivävieraille. Sitten täällähän on se niin sanottu vieraslaituri, lähellä sitten sairaala päärakennusta, ja sinne, jos haluaa esimerkiksi yön tuolla laiturilla, niin se on se paikka. Sitten kilometrin päässähän on se yhteysaluslaituri, postilaituri. Se on sanoisin vain siis yhteysalusta varten ja nämä suuremmat yhteysalukset, ne saapuvat sitten sinne. Tämä siis, sillä on hyvin traaginen historia tällä saarella. Tänne tuotiin sanoisin noin 660 leprasairasta 1600-1700-luvuilla. Monellahan ei ollut sitä spitaalia, mutta kun sitä pelättiin niin paljon ja oli ihan tällainen hysteria-vaino näitä kohtaan, että jos joku epäili, että joillakin oli se spitaali, niin ne tuotiin tällaisiin saariin ja tämä Seili oli tämä siis Varsinais-Suomen paikka, minne tuotiin nämä leprasairaat. Ja kirkko siirrettiin tänne siis vuonna 1624 ja pari vuotta ennen sitä nämä ensimmäiset potilaat oltiin tuotu tänne. Tuolla metsän reunassahan on ollut ne tuvat, missä ei voida puhua niinku sairaalasta, hospitaalista silloin, vaan täällä oli 4 pientä tupaa, missä hoidettiin, no hoitaa on vähän väärä sana sekin, mutta ne pidettiin tuolla ne spitaalisairaat sitten noissa tuvissaan. Ne käveli täällä sitten, niillä oli tällaiset harmaat kaavut päällään ja siinä vyötärössä oli vyössä tällainen kirisevä kello, että nämä hoitajat sitten, piiat ja rengit tiesivät, missä nämä liikkui nämä potilaat. Ne sai tehdä kauppaa, ne sai jopa
polttaa pirtua. Se oli se ainoa lääkitys silloin aikaan, ei ollut mitään muita lääkkeitä. Eli voitte vaan aavistaa, että nämä potilaat sitten, ne olivat pienessä hupelissa sitten vähän humalassa, kun ne sai polttaa omat viinat. Tämä oli ainoa paikka, missä ihan luvalla saatiin polttaa pirtua, koska se oli niinku lääkitystä siihen aikaan. Se sanonta suomen kielellä olla seilissä, se tulee ihan tästä käytännöstä, että nämä sitten kun ne sai tätä polttaa ja käyttää, niin ne rupesi sitten myymään, tekemään vaihtokauppaa merimiesten kanssa, kun tämä on ihan täällä Airiston väylän vieressä tämä Seilinsaari, niin merimiehet Airiston selällä, ne tiesi tästä, että täältä saa ostaa viinaa ja nehän vasta sitten joi sitä viinaa vähän liikaakin ne merimiehet ja ne olivat vasta sitten seilissä. Eli se sanonta olla seilissä, olla humalassa, se tulee tästä saaren nimestä Seili, joka on siis ruotsiksi nimeltään Själö. Se nimi Själö, sehän on suomennettuna sielujen saari, sielusaari, mutta se on vähän väärin se tulkattu, koska se on ehkä ollut ennen vanhaan nimeltään Sälö, eli hyljesaari. Eli täällä on ollut hylkeitä meressä, mutta se on jotenkin muuttunut se saaren nimi sitten ruotsiksi Själöksi. Eli hyvin erikoinen. Täällähän toimii nykyään Turun yliopiston tutkimuslaitos, meribiologinen tutkimuslaitos, luontoa, ilmastoa tutkittua paljon. Sitten täällähän on Visit Saili, saaristokomppania-yritys, joka sitten ylläpitää nämä palvelut täällä, vierasvenelaituria, majoitusta ja ruokailua täällä tuolla päärakennuksessa on siis ravintolakin. Täällä voi järjestää seminaareja, kaikenlaisia kokouksia, juhlia, jopa häitä, jopa kirkossa. Tiedän, että jokunen hääparikin on mennyt naimisiin kirkossa. Ei nyt ole se iloisin paikka. Tämä koko saarihan, sillähän on aika ankea historia. Tännehän tuotiin leprasairaat ja mielisairaat sitten. Nythän tullaan tänne Seiliin ihan näin matkailukohteena. Tämähän on hyvin suosittu, mutta ennenhan tänne jouduttiin, että tännehän tuotiin ihan, tämä oli vähän niin kuin vankilasaari silloin 1600-1700-luvulla. Pitää muistaa, että viimeinen spitaalipotilashan kuoli, Maalin niminen nainen, kuoli vuonna 1785 jo. Eli moni luulee, että tämä nykyinen päärakennus, että siellä olisi ollut jotain leprasairaita, mutta se ei pidä paikkaansa. Tämä oli vain siis mielisairaalana silloin, siis kun tästä tuli vähän laitosmainen mielisairaala 1800-luvulla ja 1900-luvulla, toimi siis mielisairaalana vuoteen 1962. Ja vuonna 1964 jo Turun yliopisto teki tästä siis tutkimuslaitoksen. Ja sinne sisälle pääsee, siellä on mielenkiintoiset näyttelytekstit tästä, mitä täällä on ollut Seilinsaarella toimintaa ja miten näitä just myöskin potilaita hoidettiin. Siellä on esimerkiksi hyvin erikoinen potilashuone, missä on näkyvillä nämä just seinät. Nehän maalattiin näin vinoon diagonaalisesti oranssit ja mustat ruudut ja se oli näille mielisairaille, hermosairaille rauhoittava tekijä, kun ne olivat sellissään siellä siinä pienessä huoneessaan, niin ne katselivat näitä seiniä ja se rauhoitti sit mieltä. Mä olen aina sanonut, että mähän tulisin hulluksi, jos mä viettäisin jonkun tunnin tuollaisessa potilashuoneessa, missä oli siis sitten potta ja sänky ja jopa kalterit sitten ikkunoissa ja ei mitään lämmitystä sit huoneissa, kaminat oli vain siinä käytävässä sitten eikä saanut olla mitään niin kuin tulisijaa
siinä huoneessa. Mutta tämä on nyt sitten mennyttä aikaa, se sairaala-aika, ja siellä tutkitaan ja nykyään ja ilmastoa ja saariston luontoa ja kaikki kasvit ja kalat, punkit, hylkeet ja kaikki nämä tutkimusaiheet siellä sairaalarakennuksessa ja täällä luonnossakin. Täällä on 3 kivaa luontopolkuakin. On täällä karttoja tässä nyt, kylttejä, ja käykää katsomassa. Täällä on 3 tällaista kävelyreittiä tällä Seilin saarella. Menkää tutustumaan niihin.